Mä tahtoisin lahjoittaa näille lapsille, näille uusille lapsille lapsuuden, jos voisin ja osaisin. Antaisin jotain omastani tässä kaupungissa. Aurinkoiset kesät, kimaltelevat meren jäät. Maailman, jossa jokainen haluaa heille vain hyvää ja jossa jokainen aikuinen ottaisi heidät turvallisesti vastaan. Haluaisin saattaa vastuulliset vastuuseen, lähimmäiset lähelle ja lapset takaisin lapsuuteen. Haluan, toivon, tahdon, teen. Kuka muu sen tekisi? Olisitko sä mukana?